teksti on Jesajan kirjan luvusta 29, jakeet 17-19. Vain lyhyt hetki enää, niin Libanon muuttuu puutarhaksi, ja puutarha on metsän veroinen. Sinä päivänä kuurot kuulevat kirjan sanan, ja sokeiden silmät näkevät vapaina synkeästä pimeydestä. Nöyrät saavat yhä uutta iloa Herrassa, ja ihmisissä köyhimmätkin riemuitsevat Israelin pyhästä. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Ja kirjateksti on roomalaiskirjeen 15. luvusta 8-13. Sillä minä sanon, että Kristus on tullut ympärileikattujen palvelijaksi, Jumalan totuuden tähden vahvistaaksensa isille annetut lupaukset. Mutta pakanat laupeuden tähden ovat ylistäneet Jumalaa niin kuin kirjoitettu on. Sen tähden minä ylistän sinua pakanan seassa ja veisaan kiitosta sinun nimellesi. Ja vielä on sanottu, riemuitkaa te pakanat hänen kansansa kanssa. Ja taas, kiittäkää Herraa kaikki pakanat ja ylistäkääkö häntä kaikki kansat. Ja myös Esaias sanoo, on tuleva Iisain juurivesa, hän joka nousee kaitsemaan pakanoita. Hänen pakanat panevat toivonsa. Mutta toivon Jumala täyttäköön teidät kaikella ilolla ja rauhalla uskossa niin, että teillä olisi runsas toivo Pyhän Hengen voiman kautta. Tämä on Jumalan sana.